takan flygeli. Sun MacGyveri saa mut kyydeliin, yeah. Ei voi olla aito toi takan. Moi. Moi. Tänään me tehdään semmonen, me syön kahkea ja maistaa uusia juttui. Et nyt ei tämmöstä novelle-juttua. Ja sit Se on sellaista jotain kurkku. minttujuttua. Ja sit tällaista mentosjuttua, me ei maistettu näitä vielä. Niin ja sit me annetaan niinku näille karkeille, mitä täällä on. Sanoi MP tai niinku on toi. mielipiteet, ei siis niinku Esim. 5/5. Niin. Mm. Me just erilaisia kahkeja, koska me ostettiin ne tänään. Ja me kanssa keksittiin, siis kaupassa keksittiin. Upeeta. Joo, eli aloitetaan mistä. Saat katsoa aikaa. Tää on muuten mun puolitikkosisko. Aloitetaanko tästä? Okei. Koska tässä mua jännittää eniten niinku lähinnä. Minuakin. Okei. No niin. Eli nyt me haistettiin jo tota ja se haisee niinku maailman pahimmalta. Eli kohkut. Eli miksi kohkut? Ei, tää haisee vielä jollekin mämmille. Tai kohkut ja sitten se on jotain. Okei. Joiks se sitä? Oliko se hyväkin? En tiedä, kun se ei vaan muotsakon. Okei. Hei muuta. Te voisi tuoda sun semmoinen hammas. Siitä mynttuhammasta näet. Hyvä maku. Ei vittu, kun tää paluu. Oi vittu. Hyi jää. Miksi meidän piti edes ostaa tää? No, se oli sun niin. Okei, joo. Joo, eli me ei tietysti näin niinku tehdään. Miten mä esitän? Toi. Tyli kaadetaan näitä nyt pusikkaa. Niin, jos sä uudet. Ei kun vielä nyt takas sitä, että on ihan pitun pahaa. Joo, mäkin haluan. Anteeks! Joo. Eli nyt mä ostan näitä. Joo. Ai se on sit tosta käytöstä vasta. Niin, et toi... Maistetaan nyt tämmöstä keltaistettua. Jep. No tämmösiä keltaisia, mä sit unohdin mitä tää onkaan. Niin joo, tää ahvosana 0/5. Joo. 0/5. Tää Se ihmettä. Tää vilkkuu. vähän putas. Mut tää on... Eli niitä on niinku jatketaan niin näistä. Eli me vastataan Tällaista sinistä. siis pinkkiä. Tää on sininen tai tällainen liila. Mulla on huono näkö. Eli nyt tämmöstä. Viiskat. Joo. Onko 4/5? Joo. Edes 4,5/5. Mä aloitan tästä tälleen. Eikö joo? Ei. Ei pökale. Okei. Sitten. Se on sun. Niin, no niin, mä vastaan nyt vesinä, no niin. Mä myös äsken nämä juotavat. Mun puoliso veto, niin se vei se kaverille. Tai te kaverille. Eli mä vastaan tämmöstä. Ja meidän naapurille. Mä sanoin jo siitä semmosen kaveri. Ajan. Hyijä! Tää on pahaa. Ja hyvää. Pahaa. Ei hetkiä. Tää sisältö on parempaa. Mä oon vaan kuolema kottaviin. Tänne No kottaviin. kyllä pirryttääks? Se on niin joo. Olisiko sen pikkusisko tossa? Paussi. Mä annan 1/5. 0/5. Todella paha. Eli nyt on tämmönen appelsiini. Mä annoin siitä muuten se, ei kun se mä sen nähosena. Joo, se näin.
Ehkä. Mut... Sanoit. Ai jaa, sanoinko sä? Onks hyvä? Onks hyvä? Ihan ok. Onko se kyllä ok? Mm. Vahmuudelkuu. 3,5/5. Ei. 4,5. 4/5. No, aina mun pitäisi toi. Eiku. Joo. Pistä paussi. Ja. Eli nyt on viinihyppällä. Viinihyppäle. Okei, joo, viinihyppäle on hyvä. Pistä paussi. Ja jäin vasta Hei, mä en oo edes avaa. Ottanut sitä täältä. aivan sama. Onks hyvää, hei? En mä tiedä. Tiiä. Onko te maistunut paljon miltään? No aika maistukaan. Onko joku 1,5/5. Mä oon nyt ihan 5/5. Mä en kerran ruokaa. Okei, mä annan tälle, eiku oon mä kerran, eiku, en mä tiedä. Aivan sama sinä käsittelyssä. Mut mä annan tälle 3/5. Mä annan tälle 3/5. Saanko mitä lahosena liian? Joo, sanon, eikö se 1,5/5? Sulla on aina muisti. Ja sultakin hei. Eli seuraavaksi tulee omena. Vihreä. Ei se kyllä oo. No ne on keltainen. No joo. Ehkä. Just. En mä tiedä. Ei se on neo. Okei. Vähän erikoinen ääni. Tule nyt sieltä perjantaista. Okei. Ei oo perjantai. Ei oo mitään. Nyt on tosiaan vihreä ja se on omena edelleen. On myös toista kavion. En osaa. On sun pääsynällä. Vähän. Ja ketä sillä on luossa toivas? No näistä on niinku... Ei maistikusi. 4/5 tai 3/5. Oliko 3/5 tai 4/5, mä en tiedä. Onko tuossa jotain kirpeät ehkä? Niin, tämä on aika vähän, jos mä en ole niinku kapeahana. Mä annan tää 3,5/5. Okei, tuo yhden hiukset. Kato se hiuksia. Se menee 7. Okei. Tämä on pitää niinku tulee niinku, ei se niinku noin tyyppejä just tulee sinne, me kuvataan. Eli nyt on mansikka. Hei. Tää on kova. Ja se kyllä maistuu sitä mansikka. Tässä niinku maistuu joku muu mansikka. Ehkä vadelma. No niin. Toi paljon maistuu vadelmalta. Vähän. Ei vaan 3/5. Annan 2/5. Täällä on 1,5/5. Okei, ja mulla on omena täällä. Omena! Niin mä sitten toistaa. Joo, mä pistän nyt tonne pussiin. Joo, tää meni maahan, niin... Hei, joo. No niin, eli siis näille joku toi... Ehkä 5/5 tai 4/5. Ehkä 4/5 mulla. Koska Mutta älkää välttäkö noista äänistä. Niin, koska tuo 2 tyyppiä. Jotka nostelee noita painoja.
Niin, lieksitä. Eli... Venäjä. Kehkiä. Mitä sulla on? No aivan sama sun läpi. Mulla on tänne pääkalla, tämmönen iso. Otan tällaisen. Me ollaan tosiaan maistettu näin, mutta me kerrotaan nyt vaan teille. 3/5. Ei voi 4/5. Häp. 4/5 ja sitten on sekä aika outoa. Okei. Eikö suklaat paitsi tässä kyllä suklaa? Okay. Olisiko täällä suklaa? No suklaa päällä. Joo. Toi päällä. Eli joo, eli no tän kaskii. Joo niin. Tämmönen kakkoskaskee. Mitäs niinku X? Mä otan tällaisen. Tää on tällainen suklaapallo kautta joku. Ja mä en oikein maistanut tätä. Mä oon jäliksevä näin. Mitä? Tumman suklaat. Ja sinne mille jäliksevä näin. Mitä? Jos sä niin on. Jos on joku minttu tai joku sellainen. Mä oon nähnyt täällä lahmaa. Siis lahma joku toi 5/5 tai 4/5. Vaikka tää onkin tumman suklaat, niin tää on hyvä, koska mä tykkään tumman suklaasta. Ja tälleen. Niin mä annan tälle toi 3/5. Ei. Niin mä annan tällä Ernas 4/5. Musta maistuu se juoma. Ei mulla vaina. Tämmönen Centerin suklaa. Hei, mäkin maistan Semmonen sitä. toffe. Mut se minttu on parempaa kuin tää. Mä otin sitä toffeetteista. Tää on hyvä. Aivan kuin 5,5/5. 5,5/5? Hä? Ei. Ehkä 3/5. Onko tosissas? Häh? Onks tosissas? Mä en tykkää kynnyspistä. Ai toffeesta vai? En. Enkä kynnyspistä. Enkä kauheesti niinku Suklaata. suklaata. Mä tiedän, se riippuu suklaasta. Niin. Mä otan tämmösen lakritsijutun. Mä otan tämmösen. Mä kuulostan yhtään nyt tämmösen. Tää on suklaat sisällä. Tuo on tämmönen, missä on lakritsija suklaa tai mitä toi on, mä en tiedä. 2/5. 3/5 tai 4/5, mä tiedän. Mun kuulee kaikki on niin hyvin, ne antaa kaikki vaan 5/5. Varsinkin päivä. Okei, mä otan tällaisen. Tämmösen. Minkä? 5/5. 5/5. Se on jostain kirpäät. Mä tiedän. Mut kirpi on hyvä. Niin on. Kyllä. Ei mulla oo enää mitään. Aipas. Mä otan nyt tällaisen. Mä oon syönyt tästä ja... Tämmönen lepakko. Okei. Olisiko venyvä? Siis 3,5/5. tämmönen Haribo-lepakko. 4/5. Okei, mulla ei oo muuta. Mä otan vähän. Mä en tiedä onks mulla enempää. Oota. Ei mun nyt enempää. Eli... Ei kun on. Mulla ei oo. Onks tämmöten tuossa? No vaikka. Tämmönen Tämmösiä. Nää on jotain Coca-Colaa.
Joo, tää on kakamakuisia. Mä en tykkää niistä punaisista. En mäkään. Joku 5/5, koska tää on niin kiihpeät. Niin kokeillaan niin hyvä niin 5/5. Mikä tää on sitten? Niinku tää kirpeys tekee tästä hyvää, koska mä tykkään kirpeästä. Eli mä voisin antaa täällä 5/5, mut en mä anna, joten mä annan 4/5. No on kiihpeä 5/5 sitä ja Coca-Cola 5/5, koska te Coca-Cola maistuu mehujaat. Semmoista täytyy mitä saa niinku paketissa. Kuka toi jo? Köljessä. Mä tiedän. Joo. Missä? Eikä ei saakaan. Hehe. Ois kunnosta juotavaa. Okei, mä en halua syödä tätä juttua. Mä annan kirpeänä 5/5. Mut Joo. toi Maulle 3/5. Et sinä ole sukulaalla. Mut joo. Eli silloin kun mä syötin niitä mentoska, näin Niinku ne tippus ne jutut tonne. mulla. Niin jos se semmonen pikkulappusi joku 5-vuotias, semmonen Niin, niin, kokoinen. Niin. Se meni tonne alle ja söi ne. Niin. Siis, eikö se omena ja mansikka? Joo. No tippos. Mut nyt sä sanoit tänään kähki, mikä tuolla. Vois yksinä kummatkin. Joo, se on ne kaikki. Mut ei tässä mitään muuta sellainen pikku story time.